Daily Finnish. Opi arjen suomea joka päivä. Hyvää iltaa. Soitan rakennuksen päivystysnumeroon. Olen lukinut itseni ulos asunnostani, eikä minulla ole avainta mukana. Hyvää iltaa. Olette tullut oikeaan numeroon. Päivystys tarkoittaa, että minä olen täällä yöllä auttamassa kiireellisissä tilanteissa. Voitteko kertoa osoitteen? Kyllä. Asun täällä kerrostalossa Helsingissä, 3. kerroksessa. Asunto 12. Pääsin rakennukseen, mutta en omaan asuntooni. Selvä. Hyvä, että pääsitte ainakin sisään rakennukseen. Yritittekö jo soittaa rakennuksen isännöitsijälle? Soitin. Hän ei vastannut, ja jätin vastaajaan viestin. Anteeksi, mitä tarkoittaa sana isännöitsijä? En ole varma sanasta vielä. Isännöitsijä tarkoittaa henkilöä, joka hoitaa kerrostalon asioita, kuten remontteja, taloyhtiön papereita ja avainasioita. Hän on yleensä päivisin tavoitettavissa, mutta ei aina yöllä. Aivan. Nyt muistan. Mitä minun pitäisi nyt tehdä? On melkein 10 illalla ja olen aika väsynyt. Teillä on 2 vaihtoehtoa. Vaihtoehto tarkoittaa eri tapaa tehdä sama asia. Ensimmäinen vaihtoehto on odottaa aamuun, kunnes isännöitsijä saapuu töihin. Aamuun asti. Eli minun pitäisi nukkua portaikossa monta tuntia. Se kuulostaa todella raskaalta. Toinen vaihtoehto on tilata lukkoseppä. Lukkoseppä on ammattilainen, joka avaa lukot turvallisesti ja laillisesti. Hän tulee tunnin sisällä, mutta hänen työnsä maksaa. Kuinka paljon se voi maksaa illalla? Iltaisin ja öisin lukkosepän hinta on yleensä korkeampi kuin päivällä. Tarkkaa summaa en voi sanoa, mutta odottakaa, että se tuntuu kalliilta. Hinta-arvio annetaan teille ennen työn aloitusta. Mikä on hinta-arvio? Hinta-arvio tarkoittaa lukkosepän etukäteen antamaa hinnan summaa, eli kuinka paljon työ tulisi kustantamaan. Te voitte aina kieltäytyä, jos hinta tuntuu liian korkealta. Kiitos selityksestä. Tarvitsen pienen hetken miettiä. Voinko soittaa teille takaisin pian? Tietysti. Päivystys on auki koko yön. Soittakaa rauhassa ja onnea matkaan. Hei, minä soitan uudestaan. Olen päättänyt tilata lukkosepän, koska en haluaisi nukkua portaissa. Hyvä päätös. Voin antaa teille luotetun lukkosepän numeron. Hän tekee paljon työtä tämän alueen kerrostaloille. Onko teillä kynää ja paperia? Minä kirjoitan numeron suoraan puhelimeen. Sopiiko se? On nopeampaa minulle nyt, kun käteni ovat vähän kylmät. Tietysti sopii. Soitatte itse lukkosepälle, ja hän kysyy teiltä muutaman asian, ennen kuin hän lähtee paikalle. Mitä asioita hän kysyy? Haluan valmistautua, jotta keskustelu menee sujuvasti suomeksi. Hän kysyy ensin osoitteen ja kerroksen, sitten oman nimenne
ja varmistaa, että te olette se henkilö, joka asuu siellä asunnossa. Aivan järkevää. Hänhän ei voi avata ovea kenelle tahansa kadulta. Aivan niin. Kun lukkoseppä saapuu, hän pyytää teitä näyttämään henkilöllisyystodistuksen. Henkilöllisyystodistus tarkoittaa virallista korttia, josta näkyy nimi, kuva ja syntymäaika. Kelpaako passi vai oleskelulupakortti? Minulla ei ole suomalaista ajokorttia vielä. Kyllä. Molemmat kelpaavat hyvin. Passi on kaikkein varmin paperi, mutta myös oleskelulupakortti riittää tähän tarkoitukseen. Hyvä. Minulla on oleskelulupakortti lompakossani. Onneksi otin lompakon mukaan, vaikka avain jäi sisälle. Niin se yleensä menee. Lukkoseppä antaa teille hinta-arvion paikan päällä. Sitten te päätätte, jatkaako hän vai ei. Saanko maksaa kortilla? Minulla ei ole käteistä mukana, eikä pankkiautomaattia ole tässä lähellä. Lähes kaikki lukkosepät ottavat kortin nykyään. Jos hän ei pysty ottamaan korttia jostain syystä, hän voi lähettää teille laskun postiin. Selvä. Kiitos paljon. Olette ollut tosi kärsivällinen kanssani. Ei kestä. Tämän takia päivystys on olemassa. Onnea matkaan ja toivottavasti pääsette pian sisään asuntoonne. Hei Rosa. Pedro tässä. Anteeksi, että soitan näin myöhään. Häiritsenkö sinua paljon? Hei Pitu. Et häiritse. Olin vain melkein nukahtanut sohvalle. Onko kaikki kunnossa? Sinun äänesi kuulostaa siltä, että jokin on vialla. On vähän erikoinen tilanne. Olen lukittunut ulos asunnostani. Avain on jäänyt sisälle, enkä saa kiinni ketään muuta tähän aikaan. Voi ei. Missä sinä juuri nyt olet? Oletko sisällä rakennuksessa vai kylmässä kadulla? Onneksi olen sisällä, eli portaikossa. Pääsin alaovesta, koska muistan koodin, mutta oma asunto on lukossa. Hyvä, että et ole ulkona pakkasessa. Oletko jo soittanut isännöitsijälle tai päivystykseen? Ne ovat yleensä ensimmäiset numerot tällaisessa tilanteessa. Olen soittanut molempiin. Isännöitsijä ei vastaa, mutta päivystäjä Heikki oli tosi ystävällinen. Hän antoi minulle lukkosepän numeron. Hyvä, että soitit oikeisiin paikkoihin ensin. Miksi soitat sitten vielä minulle? Tarvitsetko apua jossakin? Tarvitsen. Minä jännitän vähän puhelua lukkosepälle suomeksi. Olen väsynyt ja keskittyminen ei toimi nyt hyvin. Voisitko sinä soittaa hänelle minun puolestani? Tietysti voin. Sano minulle vain lukkosepän numero ja sinun täydellinen osoite, niin minä hoidan sen. Kiitos. En tiedä, miten kiittää sinua. Olet jo toinen kerta auttamassa minua hädässä, kun kukaan muu ei vastaa. Älä mieti sitä nyt. Kerro vain numero ja osoite, niin minä soitan. Sen jälkeen me jäämme tähän puheluun yhdessä, kunnes lukkoseppä saapuu. Numero on tämä.
Minä kirjoitan sen sinulle viestiin samalla. Osoite on sama kuin missä olit viime kerralla, kun toit minulle papereita sairaalan jälkeen. Muistan osoitteen ulkoa. Hyvä. Minä soitan nyt heti, ja sitten soitan sinulle takaisin samaan numeroon. Roosa, oikeasti. Kiitos. En usko, että olisin selvinnyt tästä tänään yksin. Hengitä rauhallisesti. Sinä et ole yksin. Soitan 10 minuutin sisällä takaisin. Pysy paikallasi ja pidä puhelin lähellä. Pedro, minä tässä. Soitin lukkosepälle. Hän on jo matkalla sinun rakennuksellesi. Voi mikä helpotus. Kuinka kauan hänellä menee aikaa? Hän sanoi, että hän on paikalla noin 40 minuutin kuluttua. Hänellä on yksi työ ennen sinua, mutta se on melkein valmis. Hyvä. Sain sentään aikaa istua tässä portaikossa rauhassa. Mitä hän pyysi sinulta? Sanoiko hän, mitä minun pitää näyttää, kun hän saapuu? Hän pyytää sinulta henkilöllisyystodistuksen. Sano hänelle, että sinulla on oleskelulupakortti mukana, niin se riittää. Selvä. Otan sen valmiiksi käteen. Mitä muuta hän kysyy? Hän tekee niin sanotun työtilauksen paikan päällä. Työtilaus tarkoittaa virallista paperia, jossa lukee, mitä työtä hän tekee ja millä hinnalla. Onko tämä paperi tärkeä? Pitääkö minun säilyttää se? Kyllä. Säilytä se vähintään muutama kuukausi. Jos lukon kanssa tulee jälkikäteen ongelmaa, sinulla on todiste tehdystä työstä. Ymmärrän. Olen oppinut tänä iltana paljon uusia suomen sanoja, vaikka tilanne ei ole kaikkein mukavin. Niin se usein menee. Vahingoissa oppii enemmän kuin oppikirjoista. Voinko opettaa sinulle yhden lisää sanan, kun me odotamme rauhassa? Mielelläni. Mikä sana? Sana on päästä takaisin. Päästä takaisin tarkoittaa, että ihminen pääsee uudestaan sisään paikkaan, josta hän oli joutunut pois. Esimerkiksi, sinä pääset pian takaisin kotiin. Tämä sana sopii tähän iltaan täydellisesti. Pääsen pian takaisin omaan kotiini. Olen miettinyt sitä koko illan. Hyvä lause. Kuulostit vähän kuin kotiin palaava sankari. Sankari ilman avainta. Aika nolo sankari. Sankareita on monenlaisia. Sinä soitit apua, etkä jäänyt yksin kärsimään. Se on viisautta, ei nolous. Miten sinun työsi on mennyt tällä viikolla? Et ole päivittänyt mitään moneen päivään. Työ on mennyt ihan hyvin. Mutta minä olen ollut vähän hajamielinen. Hajamielinen tarkoittaa sitä, että ajatukset ovat eri paikoissa, eivätkä yhdessä paikassa. Sinä opetat nyt minulle. Mistä asioista sinä olet ollut hajamielinen?
Monesta asiasta. Niinasta, äidin viime vierailusta, siitä Turun matkasta yksin viime viikolla ja yhdestä kirjeestä. Aivan. Se kirje. Onko sinulle tullut lisää kirjeitä sen jälkeen, kun me puhuimme siitä sairaalassa? On tullut. Yksi uusi kirje saapui viime viikolla. Sama käsiala ja samat postimerkit. En ole vielä avannut sitä. Eli sinä tiedät, että se on samasta paikasta. Tiedän. Ja niin tietää myös Niina, joka löysi sen, kun hän kasteli minun kasveja. Hän sanoi minulle jotain outoa kirjeestä. Mitä Niina sanoi? Voitko kertoa minulle, vai onko liian aikaista vielä puhua? Hän sanoi yhden nimen, jonka olin nähnyt aikaisemmin. Olen miettinyt sitä joka päivä. Ja seuraavalla viikolla minulla on virallinen tapaaminen, johon en ole valmis. Pedro, kuuntele minua nyt. Älä mene siihen tapaamiseen yksin valmistautumatta. Lupaa, että et mene yksin. Sinä kuulostat siltä, että tiedät tästä enemmän kuin minä. Kuten silloin sairaalassakin. Pedro, me puhumme tästä rauhassa hetken kuluttua. Nyt me odotamme rauhassa lukkoseppää, jotta sinä pääset turvallisesti omaan kotiisi ensin. Selvä. Mutta lupaa, että puhumme. En halua enää yhtä yötä ilman vastauksia. Lupaan. Tänä iltana, kun olet sisällä turvassa, me puhumme rauhassa loppuun. Kiitos. Sinun rauhallinen äänesi on minulle tällä hetkellä paras lääke. Saanko sanoa yhden ison asian, vaikka se ei liity lukkoseppään? Saat sanoa minulle mitä vain, Pedro. Olen tässä koko yön, jos tarvitset. Minä olen ollut Suomessa pian 2 vuotta. Olen oppinut paljon. Olen löytänyt työn. Olen löytänyt Niinan ja sinut. Mutta tämä viikko on tuntunut raskaalta. Miksi se tuntuu tällä viikolla erityisen raskaalta? Mikä on muuttunut? Kirje muutti kaiken. Ennen kirjettä Suomi oli minulle pelkkä uusi koti. Nyt minä tunnen, että joku tarkkailee minun elämääni jostakin kaukaa, eikä minä ymmärrä miksi. Tarkkailla tarkoittaa sitä, että joku seuraa toista ihmistä etäältä. Onko sinulla syytä uskoa, että joku oikeasti seuraa sinua? Kirjeessä oli minun täydellinen osoite, minun työpaikan nimi ja jopa Niinan etunimi. Kuinka outo tuntematon mies tietää näin paljon minusta? Se ei ole pelkkä sattuma. Sattuma tarkoittaa, että jokin tapahtuu ilman selitystä. Mutta tämä ei ole sattumaa, Pedro. Rosa, sinä sanoit hetki sitten, että minä en saa mennä siihen tapaamiseen yksin. Tiedätkö sinä jotain Tuomas Leinosesta? Tiedän. Olen tiennyt jo viime kevätestä asti. Mutta en ole halunnut sanoa mitään, ennen kuin sinä olet itse valmis kuulemaan sen. Mutta minä olen ollut valmis koko ajan.
Olen kantanut sitä paperia mukana monta kuukautta. Miksi sinä et ole sanonut? Koska tämä asia ei koske vain sinua, Pedro. Tämä asia liittyy myös minun perheeseeni. Ja sen takia minun pitää kertoa se sinulle silmästä silmään, ei puhelimessa. Sinun perheeseesi. Mitä sinä tarkoitat? Pedro, minä lupaan kertoa kaiken huomenna. Mutta nyt sinun pitää keskittyä lukkoseppään, joka tulee kohta. Yksi asia kerrallaan, muuten sinä uuvut. Selvä. Yksi asia kerrallaan. Mutta sinä et katoa minulta nyt. En katoa. Pysyn linjalla, kunnes ovi on auki. Hyvää iltaa. Olen Janne, lukkoseppä. Tilauksen mukaan olet sinä jäänyt ulos asunnostasi, eikö niin? Hyvää iltaa, Janne. Kyllä. Olen Pedro. Asun tässä asunnossa numero 12. Tässä on minun oleskelulupakorttini. Kiitos. Tarkistan vain nimen ja kuvan. Henkilöllisyyden tarkistus on pakollinen, ennen kuin voin avata kenenkään lukon. Ymmärrän hyvin. Eihän kuka tahansa voi kadulta tulla ja pyytää sinua avaamaan oven. Kortti on kunnossa. Ennen kuin aloitan työn, annan sinulle hinta-arvion. Tähän aikaan illalla työ maksaa hieman enemmän kuin päivällä. Päivystäjä sanoi jo ennakkoon, että iltahinta on korkeampi. Voitko sanoa noin, kuinka paljon se kokonaisuudessa on? Tämä yksinkertainen lukko avautuu nopeasti, joten työ kestää alle 20 minuuttia. Annan sinulle täsmällisen hinnan paperilla ennen kuin aloitan. Selvä. Hinta on aika korkea, mutta sopii minulle tässä tilanteessa. Hyväksyn hinnan ja allekirjoitan tähän työtilauksen. Hyvä. Aloitan heti. Yritän avata lukon rikkomatta sitä. Useimmissa tapauksissa se onnistuu, eikä uutta lukkoa tarvitse asentaa. Mitä jos lukko menee rikki avaamisen aikana? Jos lukko vaurioituu, minun pitää vaihtaa se uuteen. Silloin hinta nousee ja keskustelemme siitä erikseen. Mutta tällä lukolla ei ole sellainen riski yleensä. Hyvä tietää. Tee parhaasi rauhassa. Minä seison tässä lähellä, jos kysyt jotain. Hetki. Nyt se aukesi. Tervetuloa takaisin omaan asuntoosi. Kiitos, Janne. Maksanko kortilla suoraan sinun laitteeseesi? Kyllä. Kortin lukijani on tässä. Aseta kortti tai napauta sitä lukijaan, niin maksu menee suoraan yritykselleni. Maksu meni läpi. Saanko vielä työtilauksen toisen kappaleen muistoksi? Tässä on sinun kappaleesi. Säilytä se vähintään 2 kuukautta. Hyvää yön jatkoa ja vältä avaimen unohtamista jatkossa. Lupaan yrittää parhaani. Hyvää yötä sinulle myös. Rosa, minä olen sisällä.
Lukko on lukossa, kengät ovat eteisessä ja valo palaa. Voi mikä helpotus. Kuulin lukon naksahtavan puhelimen kautta, kun sinä käänsit avainta. Jane antoi minulle uudet avaimet vanhan tilalle. Sanoi, että vanha avain on jossakin asunnon sisällä, ja minä voin etsiä sen huomenna rauhassa. Hyvä neuvo. Älä etsi nyt, kun olet niin väsynyt. Sinä saatat unohtaa, mihin laitat uudet avaimet, ja olet huomenna uudestaan samassa tilanteessa. Hyvä huomautus. Laitan ne nyt heti naulaan eteisen seinälle. Sitten ne ovat aina samassa paikassa. Suomalaiset sanovat, että avaimet kuuluvat aina samaan paikkaan. Yksi paikka, yksi totuus. Sitten niitä ei tarvitse koskaan etsiä. Pidän siitä ajattelutavasta. Pidän nyt myös siitä, että pääsen pian sänkyyn. Mutta ensin minä haluan kiittää sinua kunnolla. Älä kiitä liikaa. Tein vain yhden puhelun ja istuin sohvalla. Sinä teit kaiken muun itse. Sinä et tehnyt vain yhden puhelun. Sinä pidit minulle seuraa portaikossa puoli tuntia, kun minä olin yksin. Se on enemmän kuin yksi puhelu. Selvä. Hyväksyn kiitokset. Mutta nyt sinun pitää syödä jotain pientä ja juoda lasi vettä ennen kuin nukut. Lupaa minulle. Lupaan. Keittiössä on yksi banaani ja vähän juustoa. Sopiiko illan iltapalaksi? Sopii hyvin. Iltapala tarkoittaa pientä syömistä ennen nukkumaan menoa. Se ei ole iso ateria, vaan pieni välipala yöksi. Iltapala. Hyvä sana. Minä tarvitsen sen sanan elämään päivittäin. Pedro, yksi asia ennen kuin lopetan puhelun. Niin? Onko jotain vielä? Meillä on huominen aamu. Sopiiko sinulle, että me tapaamme aamulla rauhassa kahvilla? Minulla on sinulle jotain kerrottavaa kasvotusten. Sopi. Aamulla kahvilla. Missä me näemme? Tunnetko sen pienen kahvilan minun työpaikan vieressä? Se on rauhallinen aamulla ja siellä ei ole melua. Mennään sinne 10. Tunnen sen kahvilan. Kävin siellä kerran sinun kanssasi keväällä. Sopii hyvin. Olen siellä 10. Hyvä. Ota mukaan se yksi kirje, jota et ole avannut. Ja ota mukaan myös se ensimmäinen paperi, joka oli sinun takin taskussasi sinä iltana. Selvä. Otan molemmat mukaan. Tämä on ensimmäinen kerta, kun joku ei vaihda puheenaihetta, kun minä mainitsen ne. Pedro, tämä asia on ollut omassa elämässäni paljon kauemmin kuin sinun elämässäsi. Vaihdoin puheenaihetta itsekin pitkään. Mutta nyt on aika lopettaa pakeneminen. Sinä puhut nyt itsestäsi, enkä minusta. Eikö niin? Niin puhun. Olen kantanut yhtä asiaa hiljaa monta vuotta. Sairaalassa silloin yöllä, kun näin sinun nimesi paperissa, ymmärsin, että maailma on pieni paikka. Rosa, sano se vain yhdellä virkkeellä nyt. Minä lupaan,
Etten kysele lisää ennen huomista. Mutta yhden virkkeen minä tarvitsen tänä iltana. Tuomas Leinonen on minun isäni vanhin tuttava. Hän kuuluu minun perheeseeni elämään yhtä paljon kuin sinun nyt. Mitä? Oletko sinä oikeasti tosissasi? Olen. Mutta loput kerran sinulle huomenna kasvotusten. Tämä asia ei kuulu puhelimeen yön pimeydessä. Hyvä on. Huomenna 10. En sano kenellekään mitään ennen sitä, en edes Niinalle. Kerron Niinalle huomenna iltapäivällä, kun olet itse rauhoittunut. Hän ansaitsee kuulla sen sinulta, ei kenellekään muulta. Kiitos. Mene nyt nukkumaan, Roosa. Olet ollut hereillä minun takiani liian pitkään. Hyvää yötä, Pedro. Lukitse ovi 2 ja syö se banaani ennen kuin unohdat. Roosa, olen pahoillani, että soitan vielä uudestaan. En saa nukuttua. Ei haittaa. Minäkään en saanut vielä unta. Mitä mietit? Otin ne 2 paperia pöydälle eteeni. 1 avoin ja 1 suljettu. Katson niitä eteeni ja yritän olla pelkäämättä. Et ole yksin enää näiden kanssa, Pedro. Huomenna avaamme sen toisen kirjeen yhdessä, hitaasti ja rauhassa. Sinun ei tarvitse avata sitä yksin yöllä. Olen yrittänyt arvata, miten sinun perheesi liittyy tähän. Mutta lopetan arvaamisen. Odotan kärsivällisesti aamuun asti. Hyvä. Arvaaminen vie eniten energiaa. Ja sinä tarvitset energian huomiseksi. Voinko kysyä yhden helpon asian sinulta vielä? Ei vakavaa, vain ihan jotain pientä. Saat. Mikä sana on tällä kertaa? Mitä tarkoittaa sana koti? Tiedän, mitä se tarkoittaa sanakirjassa, mutta haluaisin tietää, mitä se tarkoittaa sinulle. Koti ei ole minulle vain seinät ja katto. Koti on paikka, jonne joku odottaa minua, vaikka en sanoisi mitään pitkään aikaan. Tämä on kaunis selitys. Pidän siitä enemmän kuin sanakirjan selityksestä. Sinunkin asuntosi on koti, Pedro. Tämä yö ei vienyt sitä sinulta. Vaikka avain hävisi hetkeksi, koti pysyy. Kiitos. Nyt minä pystyn nukkumaan. Käännän valot pois ja menen sänkyyn. Hyvä. Nukutaan molemmat. Aamulla 10 siinä kahvilassa, jossa kävimme keväällä. Hyvää yötä, Roosa. Tämä ilta on muuttanut paljon. Hyvää yötä, Pedro. Ja muista yksi asia. Mikä asia? Älä mene kahvilaan yksin huomenna. Pyydän Niinaa odottamaan sinua kahvilan ulkopuolella. Ihan varmuuden vuoksi. En selitä nyt. Huomenna kaiken.